Joo, kiitos tosiaan kutsusta tulla puhumaan tänne. Ja otsikko on tuossa, eli hinkuyskän torjunta epidemia tilanteissa. Ja olin tosiaan tuossa vielä syyskuun loppuun saakka THL tartuntatautilääkärin roolissa ja tehtiin jonkin verran noita epidemiaselvityksiä ja päivitettiin taas näitä ohjeita ja siitä oikeastaan nyt puhun. Ja tässä vaiheessa voin myös sanoa, että tämä ihan päivitetty toimintaohje löytyy myös sieltä verkkosivuilta, että ei sinänsä tarvitse ulkoa muistaa mitään näitä. Ihan yleisesti hinkuyskä, siis bakteeritartunta, tuossa on toi, eli se on ennen ollut hyvin yleinen lapsikuolleisuuden aiheuttaja, ja tosiaan erityisesti noin puolen vuoden ikäiset imeväestö on ne, ketä me halutaan suojella, koska heille se on hengenvaarallinen, tämä voi olla. Ja tuossa vielä viimeisenä toi, eli jotta ymmärtää tätä tautia, niin se itse infektio hinkuyskässä yleensä kestää sen alle kuukauden tai 3 viikkoa. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että ne itse oireet, mitä sitten sen jälkeen on, ne johtuu lähinnä sen toksiinin aiheuttamasta vauriosta. Ja käytännössä tuon ajan jälkeen tämä tauti ei sinänsä enää tartu, myöskään mikrobilääkehoidolla ei siihen enää ole vaikutusta. Ja myöskään näillä nukleinihappoja viljelykokeilla sitä ei voida enää tuon ajan jälkeen havaita. No ihan oireista se tyypillisen oireisen voimakas puskittainen yskä. Sitten on tämä hinkuva sisäänhengitys, mitä nyt ihan kauheasti ei ehkä enää näe. Ihan pienellä lapsilla, alle 3 kuukauden ikäisillä, oireet voi olla hyvin erilaisetkin ihan hengityskatkoksia. Ja alussa ihan ensimmäinen 2 viikkoa, niin oireet voi olla ihan flunssan kaltaisiakin. Mutta päässä se on tuo niinku voimakas puskittainen yskä, mikä on niinku se tyypillisin oire kuitenkin. Leviää pisaratartuntana ja tosiaan sairastunut henkilö tartuttavimmillaan 2 ensimmäistä viikkoa. Ja yli 3 viikkoa yskineet ei siis enää tartuta. Et heillä on se toksiinivaurion keuhkoputkiin aiheuttama, se aiheuttaa tavallaan ne oireet, mitkä voi kestää useita kuukausiakin, mutta henkilöt ei enää sen jälkeen tartuta. Ja tauti tarttuu tosiaan helposti, eli perheessä ja koululuokissa, niin jopa niin 80% lähikontakteista on todettu, että saa sen tartunnan. Toki heillä niin puolella tartunta on lievä tai oireeton. Noista nyt on ollut puhetta. Tuossa on lähinnä toi, eli tämän vuoden alusta tosiaan nyt liittyen näihin tetanusrokotteiden muuttamiseen, niin nyt kaikki 25-vuotiaat saa siis tuon DTaP-rokotteen, eli siinä on myös se hinkuyskä-komponentti. Ja sen lisäksi nyt on uutena juttuna tämä alle 1-vuotiaita jatkuvasti hoitava terveydenhuollon henkilöstö, ketkä saa myös sen hinkuyskä-tehosteen. Mutta sitten rokote tosiaan se kestää käytännössä suoja joitakin vuosia. Et samalla alku itse tautikin, että jos sen taudin sairastaa, niin tähän ei tule pysyvää immuniteettia, vaan hinkuyskä voi sairastaa uudelleen. Ja samalla lailla myöskin ne rokotteet, niin niillä sitä pysyvää suojaa ei ikinä saada aikaan. Ihan lyhyesti, eli tosiaan alle 3 viikkoisilla se on tämä PCR ja viljely ensisijainen, millä diagnosoidaan. Yli 3 viikkoa oireilleilla sitä virusta ei sitten enää siellä ole, tai se bakteeria ei ole enää jäljellä, ja silloin se on käytännössä tämä vastainen määritys. Toi tuossa viimeisenä on, että vastainen määritys tosiaan ei tule käyttää, mikäli henkilö on saanut hinkuyskä rokotteita vuoden sisällä, että siitä tulee jonkin verran vääriä positiivisia, koska se hinkuyskä rokote nostaa näitä vastainetasoja. Käytännössä pienillä lapsilla sen takia tämä vastainen käyttö on muutenkin vähän hankalaa, koska niitä rokotteita yleensä on saatu edeltävän vuoden aikana. Epidemioista tuossa nyt vähän tilastoa. Toi tämän vuoden luku nyt on hieman vanha, sitä ei kannata katsoa, mutta siis käytännössä joitakin satoja on joka vuosi ollut näitä tapauksia. Ja tuossa jossain vaiheessa enemmän, jossain vaiheessa vähemmän, nyt taas 2016-2017 hieman enemmän. Ja hieman samalla trendiä on ollut muissakin maissa. Siitä epidemiatilanteesta, epidemiamääritelmä on tosiaan tossa, eli käytännössä todetaan, että hinkuyskä on tarttunut sairastuneesta henkilöstä toiseen tai toisiin henkilöihin, ja sen lisäksi on todettavissa siis useita hinkuyskätapauksia. Tuo on käytännössä siis niin kuin epidemian määritelmä.
Ja aina jos toki todetaan hinkuyskeepidemia, niin silloin suositellaan, että ollaan yhteydessä käytännössä oman kunnan tai sitten sairaanhoitopiirin tartuntatautilääkäriin tai molempiin, riippuen vähän omasta kunnasta ja mikä siellä se ohjeistus on. Toki THL:n tartuntatautilääkärin saa myös aina sitten tarvittaessa olla yhteydessä. Se, mikä siinä on olennaisesti, on se laajuuden selvittäminen, kuinka paljon on sitten itse asiassa todettu niitä tapauksia, ja toisaalta se lähiympäristön sairastavuus, eli näiden todettuilla tapauksilla, onko se heidän niin kuin lähikontakteilla hinkuyskään sopivia oireita. Ja tässä voi käyttää sitten kyselytutkimuksia. Yksi esimerkki, mitä on ihan menestyksekkäästi nyt käytetty, on tämmöinen kyselytutkimus sitten koululuokissa. Mulla on tuossa lopussa kuvaa, se löytyy se pohja ihan meidän sivuilta, yksi esimerkki siihen, mitä voi niin kuin siihen käyttää. Toki se aina viesti jonkin verran resursseja, tämmöisen kyselyn toteuttaminen. Käytännössä pointti siinä on se, että hinkuyskä, niin se tuodetut tapaukset on aina käytännössä se niin sanotusti niin kuin jäävuoren huippu, eli niitä tapauksia aina on huomattavasti enemmän kuin sitten todetaan. Näytteistä se serologia, veren vastaan, ettei käytännössä ole niin kuin kauhean hyödyllinen epidemiatilanteissa. Ja sen takia nämä näytteet pyritään pääsottamaan näiden todettujen tapauksien lähikontakteilta. Eli heiltä sitten näitä PCR- ja viljelytutkimuksia, jotta saataisiin sitten niitä varmoja diagnooseja myöskin. Se, mikä on tärkeää, on se tiedotus. Eli sopii, kuka tiedottaa ja miten. Ja siitä on hyvänä paikallisesti sopia ihan kunnan sairaanhoitopiiriä toki tarvittaessa. THL voi myös aina THL:n tartuntatautilääkäriä näistä konsultoida. Ja helposti kannattaakin. Tärkeintä on se, että sen sopii, kuka tiedottaa ja miten, ettei sitten tule eri viestejä monesta eri paikkaa. Ja tiedotus on myös tärkeää sen takia, että ihmiset sitten tietää, että tämmöistä on liikkeellä ja osataan sitten hakeutua tarvittaessa hoitoon. Se mikrobilääke perheiden sisällä on tämä oma skeema, millä se tehdään, mutta sitten näissä epidemiatilanteissa, käytännössä lähikontakteissa, yleensä siis jos on tapauksilla lähikontakteja, kellä on oireita, niin ne kannattaa hoitaa. Ja se, mikä siinä on myös tärkeintä, on tämä alle puolen vuoden ikäiset lapset. Eli pyritään etsimään kaikki, ketkä on mahdollisesti altistunut, ja heille käytännössä kannattaa aina se profylaksiahoito antaa. Ja eristys koulussa ja päiväkodissa olevat lapset, niin yleensä 5 vuorokautta hoidon alusta. Ja se hoito ja profylaksia käytännössä on siis azithromycinikuuri, yleisemmin 5 päivän antibiootti. Ja se hoito, puhutaan hoidosta ja profylaksiasta, mutta ne on siis käytännössä sama lääke ja sama annos, sama kesto. No sitten epidemiatilanteissa ne rokotukset, toki huolehditaan siitä ensisijaisesti, että kaikki saa ajoissa normaalit rokotukset silloin kun pitääkin. Sen lisäksi alle 7-vuotiaille näiden tapausten lähikontakteille voi tai tuleekin antaa tämmöinen nelosrokote tehosteena, jos heidän rokotesuoja on puutteellinen. Ja sitten toinen, mikä on mahdollista, on, että annetaan näille ihan niin kuin 2 kuukauden tai jopa 6 viikon ikäisille ylimääräisiä 5 rokotuksia. Mutta käytännössä, jos aletaan ylipäänsä ylimääräisiä rokotuksia antamaan, niin toivomus on, että THL:n tartuntatautilääkäri aina voi konsultoida sit siitä näissä tapauksissa. Ja tosiaan nuo rokotukset on aina siis ylimääräisiä, eli käytännössä se muu rokotusohjelma jatkuu sitten kuten aiemminkin. Tuossa on ihan kuva vielä, eli tosiaan se löytyy tuolta infektiotaudit osiosta, tuo toimenpideohje, mikä on juuri päivitetty. Ja se on ihan tämmöinen keittokirjamaine, ja sieltä tosiaan löytyy kaikki nämä asiat, ettei tarvitse mitään ulkoa muistaa. Ja siellä on myöskin tuo malli tämmöisestä kyselykaavakkeesta, jos semmoista haluaa käyttää. Hyvä, kiitos.